Tämä on se ääni, jonka jokainen kalastaja haluaisi kuulla. Niin kaunis ääni, mutta samalla se tuo jännitystä ja jopa pelon tunteen koko kroppaan. Nyt ei vaan saa päästä irti. Mikä kumma tuo ääni on? Nokipannun kolina kertoo aamukahvin valmistuneen. Se on merkki minulle, että muut ovat jo nousseet. Teo on herännyt taas ensimmäisenä ja pitää huolen, että polttopuita on riittävästi. Jani on tehnyt pannukahvin taas eri mittasuhteella, mutta silti erämaassa se maku on aina sama. Leiriä sivusta seuraileva Minkki ei vielä tiedäkään, miten hyvät ystävät se meistä tulee saamaan. Veljekset Oskari ja Olavi ovat taas kipanneet aamupalan, koska nälkä kalaan lähdölle on aina kovin. Vaikka nämä tutut rutiinit tulee koettua lähes joka aamu, silti yhteen kysymykseen on aina hyvin vaikea vastata. Mitkä on paljon sun kalaplänit muuten? En mä kyllä oikein osaa vielä sanoa. Jani ja Teo on lähtemässä tuonne Siikaspotille, mutta me ollaan lähes Harrijärville, että lähden meidän messiin. No joo, kai mä voin lähteä. Joo. Ensimmäinen kalapäivä alkaakin tutulla hajaantumisella. Minä, Oskari ja Olavi, veljekset, mennään tutkimaan uusia harripaikkoja, kun taas Jani ja Teo suuntaavat siikapaikoille. Mun mielestä kalastuksessa on aina parasta, kun pääsee uusille paikoille. Erityisesti erämaassa. Pääsee heti alkaa miettiä, että millaisissa paikoissa on kalaa. Se fiilis kalastaa paikkaan, mistä sä et tiedä, miten pitää kalastaa tai mitä sieltä tulee, on aivan eri kuin että sä tiedät, että mitä sieltä tulee ja miten se pitää kalastaa. Eli matka Harrijärville alkaa ja semipitkä kävelys, joka alkaa luonnollisesti suolla. Et on kyllä aika kuramaasto, et ei kyllä ehkä haluaisi, mutta toisaalta haluaa kamat. Niin. Et tiedettiin, että on aika pitkä matka ja aika todella huonoa maastoa, niin sinne vaan oli pakko päästä. Siinä oikeasti lipesi se toinen jalka, oli oikeasti todella pienestä, että olisi ollut aivan maksimi kaatumisessa. Ei ole mikään maailman pisin matka, mutta musta tuntuu, että me ollaan koettu kaikki ilmastonmuutokset tässä tai vuodenajat. Kyllä, eka kastuttiin sateessa ja sitten äsken paistoi aurinko silleen eikä tullut yhtään, että meinas tukehtuu tähän lämpöön. Ja nyt on aika hyvä. Joo, kyllä. Tämmönen kun pysyisi. Niin. Heinäsirkat on tässä meidän kiusana kyllä. Joo. Meillä alkaa kohdepaikka pikkuhiljaa näkymään. Kuuluuko? Kuuluuko? Mä tiedän miten ne vastaa. Ei kuulu. Jättisiika kutsuu syöjäänsä. Haloja? Kyllä se hälytti äsken. Jotain se hälyttää. Kokeile hälyttää niille. Kuuluuko? Ei saatu mitään yhteyksiä meidän kavereihin radiopuhelimilla, mutta eiköhän me lähetä nyt kalaa ja odotellaan, että he ottaa meihin yhteyttä. Tää maisema on kuin jostain Jurassic Parkista, nimittäin ollaan saapumassa raptoripusikkoon ja Oskari tuossa kiinnitteleekin kamoja vähän silleen tukevammin, mutta sen verran villinnäköistä meininkiä tuossa edespäin, että tää oikeasti vaatii vähän extra precautioneita, että saadaan kamat kunnolla paikalle ja päästään sukeltaa tonne Harrijärvi jossain tuon Raptorin toisella puolella ja me lähdetään katsoa, miten me selvitään. Ei helvetti. Ottaako joku tuon mun vapan tosta, että pääsee ylös? Ei mikään helpoin rasti kyllä oo, varsinkaan vielä rengas selässä. Joo, tosiaan tultiin Siikapaikalle, Siikajärvelle ja heitettiin tonne nyt
molempien perhot vetämään ja tultiin laittaa sen aikaan GoProota ja nyt täytyy, että tossahan ne aika hyvässä kohtaa lilluu, että mehän voidaan mennä tutimaan. Siikailijat siikapaikalla. En tiedä kuuluuko. Monta kilsaa niille on? Linnun tietä. Sanotaan, ehkä 3-4. Huhhuh. Nyt ollaan jo niinku, voi sanoa suoraan voiton puolelle. Siellä aukeaa aika helpon näköistä maastoa. Toki silmä voi välillä huijaa, mutta ainakaan ei ole sitä, mitä tässä on jo tehty. Et ihan sairas puska oli tuossa matkalla. Niin nyt nähdään järvet. Super Harrijärvet odottaa, tai toivottavasti. Pieni. Pieni. Jos mä saan ländättyä sen tänne näin, niin sitten. Oi! Reissu avauskala. Kohdekala. Kyllä hieno pieni siika kyllä, mutta tästä sanotaan, että pitäisi joku 5 kertaa isompi saada, niin alkaisi riittämään. No, mutta tosta anna maitto vai lounaa, jos me muut saadet jo. Kyllä. Ainakin meille saadaan lounas. Jep. Nättii. Pitää vetää joku pastapussi siihen kylkeen, niin se täyttää. Mut hei, meidän porukan kalareissu on nyt avattu. Joo, todellakin. Ja tässä on siis olosuhteet ihan sikahyvät. Et siis ihme, jos ei tule enempää, mutta nyt siis se on vaan... Ja meillä on koko päivä aikaa. Meillä on koko päivä aikaa. Itse tästä tulee siistiä. Tästä tulee todella makea päivä. Mä väitän, että täällä ei hirveän montaa porukkaa vuodessa käyttää. Sen verran vaikea kulkea ja vaikea päästä. Ja on muuten syvät rannat oikeesti. Tässä on varmaan taimetkin tässä järvessä. Mietittiin kanssa, tässä voisi olla teoriassa rautuikin, kun tää on niin syvä reunoista. Tää on niinku tosi vaikea päästä. Meilläkin on kaaluhousta, joutuu grindaa suossa ja ylittelee jokia näin, että nyt pääsee. Ei täällä kyllä kalpainet varmaan kyllä voi mitään olla. Mitään jälkiä näissä rannoissa ei ole, että kuka on sikin käynyt. Kyllä mä luulen, että tää on iso harripaikka, kun vaan kala osuu pohjille. Iso! Tärisee kädet. Ei sitä kiveä. Joo, ei hyvä. Ottiko muuten kuin kaukaa? Aika läheltä. Okei. Come on! Siikaasta odotti, että se on mun erämaareissu ensimmäinen kala, mutta se onkin taime. Ja aika hyvän kokonen vielä. 50 senttiä, paino varmaan vähän päälle kilon, ei sitä varmaan jaksa punnita. Riittää, että on ruokakalan mitta. Ja... Niin. Tästä tehdään sushi bowlia. Taisi olla taime. Joo. Tästä tulikin taimenpäivät jo. Taimenpäivä, joo. Haluatko, että mä haavaan? Voi olla, niin se voi olla. Tämä muuten on toi aika hyväkin. Ei taas jo varmasti. Sieltä! Ei. On se puolitoista kiloa varmaan. Joo, on se joku 5-5. Vitsi on nätti kala. On, tosi hieno. Ai että Teo! Ai hitto. Kato ne kaikki punaiset pilkut sun. Ihan sikamakea. 53 senttinen perhokala. Todella upea. En tiedä onko oma enkka jopa perholla, mutta silti on enkka tai ei, niin erittäin upea visu. Hyvä. Näin. Tsemppi. Nyt aletaan töihin. Toivotaan, että myös niillä järven tuolla puolen söis nyt. Muutama tunti kellumista takana uudella järvellä ja ikävä myöntää, että ei oikein tiedä mitä pitäisi niinku seuraavaksi tehdä. Että tosi hyvän näköinen järvi, syvät reunat, hyvän näköistä kivikkoa, tuommoinen vielä keskikivikkokin tuossa keskellä järveä, mutta jostain syystä niin ei yhden yhtä kalahavaintoa. Se on kun lähtee etsiä uusia paikkoja, niin se on kyllä oletukset aina korkealla ja sanotaan, että
itsekin on aika paljon löytänyt, mutta kyllä niitä on paljon löydetty niitä huonoikin paikkoja. Et vähän pahalta tuntuu silti sanoa, että tämä voi olla ainoa mahistella mestalle. Tämä ei ole mitenkään helppokulkuinen päästä, kuten olette nähneet. Kyllä tänne aika duuni saa tehdä, että tänne pääsee. Ja tämä on uusien paikkojen löytäminen koskaan helppoa. Mutta sitten kyllä, kun ne löytyy ne hyvät paikat, niin kyllä sitä palkitsee. Joskus onnistuu, joskus ei onnistu ja ikävä kyllä me ei saatu yhtään kalaa siinä reissulla. En tiedä edelleenkään miksi. Paikat näytti hyviltä, paikat tuntui hyviltä, paikkojen varmaan niin kuin kaikkien järjen mukaan pitäisi olla hyviä. Joko ne ei ole tai sitten me oltiin vaan väärä aikaan väärässä paikassa. Mutta itselle vaan riitti, että pääsi erämaahan. Se fiilis siitä, että pääsi erämaahan, pääsi tutkii, pääsi jännittää, pääsi löytää, pääsi etsiä, pääsi miettiä. Ihan mahtavaa jo se itsessään. Aika rankka päivä on ollut jokaisella porukalla. Kaikki on kävellyt niin kuin toistakymmentä kilometriä tänään kalan perässä. Ja, niin huomenna varmaan vedetään vähän chillimpi päivä. Me herätään aamulla ja kalastan sitten näitä lähialueita, lähijokea ja suvantoalueita Kelluntarenkailla. Katsotaan, että saataisiin harjuksia nyt huomenna vähän lähempää. Aika paljon tapahtunut omassa elämässä tässä erämaasettien välissä. Oskarille tämä reissu oli ehkä tärkein koskaan, ja näitä syitä hän avaa hieman myöhemmin. Ensimmäinen ajatus oli meillekin se, että jos tähän kuollaan, niin ei voi mitään, mutta jos henkiin jäädään, niin on pakko päästä erämaahan. Aikamoinen aamu. Heräs siihen, että oli teltassa aika kuuma ja toi sulkana on varmaan aika lämmin. Muut vielä nukkuu ja mä ajattelin lähteä nyt tonne ekana Kelluntarenkailemaan. Sen jälkeen kun mä oon aamukahvia, tietysti sinne aurinkoisessa kelissä erämaassa jäälatte, mikäs muukaan. Oli sopeasti jäänyt yksi jäälatte vahingossa käsimatka tavaroihin niin sanotusti. Kun erämaahan tultiin ja tämmöiselle päivälle on hyvä säästää. Nyt lähdetään renkailemaan, veikkaat, siellä voi olla hyvää pintasyöntiä. Nyt on niinku priimaa keli. Pääosin aurinko, vähän pilveä, aivan peili tyyntyy ympäri suvantoa. Nyt on kyllä odotukset tapis. Nyt on kyllä ihan huikea keli. Teepaita keli. Oh. Ei mitään, me lähdetään tästä kalaan nauttimaan meiningistä. Tänään otetaan jättikala. Kilo 100. Superhieno harjus. En ottanut pituutta, mutta aika pitkän näköinen kaveri on. Päästään sitten vapaaksi. Nyt näyttäisi olevan päivän isoin harri. Päivän isoin harri kiinni on tänään saatu. On aika iso kala. On aika iso kala. On se haavekin. Me jo katsotaan, onko mulla haave. Vähän jännittää. Noniin. Haavekin oli huonosti. Nyt on iso kala. Yes.
Ei taida ihan 1,5 kiloa olla, mutta voi olla, että omat enkat 1,3, en tiedä, siihen nurkilla. Tää näyttääkin kilo 300 kyllä. Tai siis silleen, että on iso kala kyllä. Joo, tosiaan oma enkka. Kilo 310 harri. Meikä lähtee nyt viimeisenä kellontarengasvuorolle. Ja muut näyttäisi olevan tuolla päin. Ei ole mitään hajua, mitä ne on saanut. Ja mä ajattelin, että nyt pelataan vähän eri peli. On kuitenkin tosi hyvä keli. Ja oikein niin kuin harjuskeli, että jos lähtisi pintaperho kokeilemaan vähän noita miedompia virtoja tuolta syrjemmästä, missä ei ole kukaan oikein käynyt vielä, niin pidetään peukut pystys. Muut on tuolle, metsi painaa tonne, niin siellä ei sitten hirveästi apuituu, jos jotain jätteitä tulee, mutta ei mitään. Palaillaan asiaa ja kireitä myös muille. Nyt on vähän ehkä parempi. Nyt voi olla kyllä vähän parempi kala. Joo. Nyt tuntuu aika vahvalta. Onks tää nyt se, mitä on haettu? Ennätysharri. Joo, tää nyt tuntuu kyllä kilon kalalta alkuväännöistä. Pitäis päätellä. Oi vittu, tää vääntää hyvin. Oi, lähellä. Oi, nyt on kilokala. Oisko nyt se hullu? Tää vääntää hyvin. On vähän siimat sotkusta, pitää mennä vähän perässä, ettei mennä tonne sotkulle asti. On. Hitto, se on hyvä kala. Ai vitsi, se on hyvä kala. Oi! Nyt on iso! Janni oli tossa lähellä, se tuli kans kuvaamaan, niin otetaan strategiset mitat. Vähän kyllä jännittää. Tässä on niinku, sanotaan hyvin lähellä porukan enkkaa. Joo, 192. Eli se on 152. Porukan eka on yli 1,5 kilon harri. Tätä on jahattu. Ai vitsi, tätä on jahattu pitkään. Meikäläisen harrienkka, kilo 200 on pysynyt vuodesta 2007 Inarijärveltä asti. Tähän päivään asti ja 10 vaellusta sitä on jahdattu, että milloin se paukkus se 1,5 kilo. 1,5 kilo kala ja tässä sitä vihdoin ollaan. Tätä kalaa on jahdattu pitkään. Meikäläisen unelmakala, semmonen kala, mitä mä oon koittanut jahata siis vuosia. Kaikki nämä vaellukset on ollut tavoitteena, että jossain vaiheessa mä saisin yli 1500 grammasen harjuksen. Ja tää oli se päivä. 1520 grammaa ja 57 senttiä. Ihan älytön harjus. On se aika paljon haavattaakaan mulla. Mä viimeksi irtui just ennen haavia, nyt ei uskalla. Näetkö missä tulee? Nää vääntää sit, nää ei ihan niinku pysty pakottaa sille. Joo, en mä päikin otakaan. Nyt tulee lähemmäs varmaan. Tuleeko? Buuja! On mut aika iso kala. On iso. Huhhuh. Se voi olla oma enkä rikki kans. Ai että! On muuten iso. On ne pullee kans. Ai että. Myös Olavi sai parannettua harjusennätystään, joten tässä kohtaa on hyvä pitää lounastauko leirissä. Tää on jotenkin niin peruspaskaa, että mä ainoa, joka tänne tuo kalaa, ja kaikki kuitenkin haluaa syödä. Että Lasketko niinku kyllä, että silloin kun hito hyvää syöntiä, niin ei mitään ruokakaloja sille. Niin. no toivotaan, että ne vikat vielä tuo jotain, että aika sit näyttää, mutta toivotaan. En kyllä oikein jaksa uskoa kyllä.
Ollaan jo leirissä, kui? Pystyttekö tuomaan tavaran rantaa aika nopeasti? Niinku miksi? No mihin se yleensä tarvitaan? Onks nyt oikeesti, onks niinku joku tärkeä? Mun nyt tänne rantaan vaan sen tavaran kanssa. No niin, me tullaan, ok. Ei varmaan ruokakalat kuulostanut. Joo, kuulostaa kyllä, että kannattaa varmaan mennä oikeesti. Voi olla aika hyvä kala. Eikä lähtä kaikki. Joo. Tämä on ihan hyvän kokoinen kyllä. Olisiko toinen? Taitaa olla yli kilo. Pitkän näköinen kaveri. Vielä veti. Hyvä tappelu. Tosi pitkän näköinen harja. Tästä ei vain silmät synkronoitu vielä. Oi. Jumalauta, nyt taitaa olla muuten enkka. On se vaan saatana. 58. Taitaa olla enkat. 186. 186 miinus 43. 1,43 kiloa. On muuten hemmetin komea kala. Come on! Urpojen pituusennätys siinä vaiheessa. Ihan siis järkkypitkä kala. Tuommoista kalaa kun pääsee katsomaan, niin se on siis ihan niinku, sä et voi uskoa, että harjus pystyy kasvamaan niin isoksi. Se oli siis ihan tajuttoman siisti kala. Parhaalle kalapäivälle ikinä ja enkkakaloille, mutta varsinkin omalle enkalle. Omat enkat erämaasta. Ihan huikea päivä. Ihan ansaittu huikka. Ensimmäiselle 1,5 kilon harrille ja eeppiselle harripäivälle. Good morning Vietnam! Hyvää huomenta. Tänään olisi meillä siikapäivä tiedossa. Joo, siikajahti ja siika meiltä vielä puuttuu erämaasta tältä reissulta. Ja Kyllä. Semmonen spotti, missä me tiedetään, että voisi olla siikaa, niin käydään nyt tsekkaamassa se. Kundit jää kellumaan tohon meidän lähijärvelle ja me lähdetään painelemaan tohon suuntaan kohti isoja kiviä. joo, kello on vähän vaille 10 ja käytännössä koko päivä tarkoitus olisi olla reissussa. Pitkä Todella. päivä. Tosiaan just jakannuttiin pari paikkaa, että Pale ja Teo lähti siikaspotille ja eilen mentiin pelkällä perhovavalla, ettei oli päivän selvä, ettei mitään muuta tarvi, mutta tänään on sen verran kylmempi, vähän tuulisempi ja vähän pilvisempi päivä, vaikka ei nyt hirveästi tuule, niin sitten vaan on parempi ottaa kans uistin mukaan ja katsoa uistimella tulisi kaloja paremmin. Silloin kun on pintaperhokelit, kuten eilen, niin silloin aina pintaperho on kyllä ylivoimaisesti tehokkaan ja paras, että silloin ei kyllä mitään muuta tarvi. Musta tuntuu, että joinain vuosina tässä vaiheessa mulla olisi ehkä tullut sellainen pieni paine, että niinku kaikki muut sanoi hyvän enkkakalaa, että missä se mun on. Mutta mä tiesin, että tässä on päiviä edellä ja mulla oli kova luotto seuraavaan päivään. Mä tiedän, mitä mä tuun silloin tekemään. Mä noihin valuttelen tämmöistä pikkujokea. Syönti on nyt ollut aika huonoa, ei oikein pintomisia näkynyt ja keli on ehkä vähän turhan tuulinen ja pilvinen. Nyt tosin alkaa vähän taivas rakoille, joten mä toivon, että pikkuhiljaa syönti voi alkaa. Niin mä aloitan tämmöistä pienimuotoisimmasta paikasta, missä voisit niitä pintakäyntejä vähän nähdäkin.
katsotaan mitä tulevan pitää. Oskari ja Olavi jäi tonne niin isommalle suvannolle. Mut siellä oli aika vähän kyllä pintakäyntejä. Pari vaan näin ja nekä sitten perho on ottanut. Nyt ollaan saavuttu tälle meidän Siikajärvelle. Teonkaan käveltiin tässä jokunen hetki meni, että päästiin perille, mutta nyt ollaan perillä. Ja aika ihan kiva keli. Vähän tuulee enemmän mitä me toivottiin tuohon perhokalastusmielessä, mutta niinku overall aika hyvältä näyttää ja nyt ollaan vielä aamussa ja näin poispäin. Niin mahikset isoihin siikoihin ehdottomasti on kyllä tässä näin, että jännä lähteä kalastamaan. Varmaan aloitetaan tosta ihan lähirannasta, aletaan siitä kokeilemaan ja kattelee vähän silmillä näkyisikö jossain pintomisia tuolla järvellä. Ja sitten jos nähdään pintomisia, niin rengas laitetaan kasaan ja toinen meistä lähtee vähän tonne ulammas heittämään ja toinen jää sitten kouluun näitä rantoja tarkemmin. Mutta on kyllä tosi hyvä fiilis silleen, että nyt jos koskaan, niin jättisiika on mahdollisuus ja nyt pitää vaan toivoa, että kalajumalat on meidän puolella. Aika iso harri kiinni. Uistimeen. Teette Lotto. Ajattelin, että ei ole niin perhokeli. Vaikea tuolla kun tuulee niin paljon. Eikö se on taime? Joo. Hyvän kokoinen taime. Mikä vahva kala. Hyvä kala kyllä. Ihan selkeä mittakala. Saatko se? Huhhuh. On muuten iso taime. Aika nätti. Ihan sikahieno kala. Heittämällä mittakala vielä. Sieltä tulee bukeballit tai jopa suolakalat. Ai että. Kalan 58 senttiä on kyllä hieno kala. Tässä se kuulee on 58 senttiä. Upea erämaataime. Tulee meille ruuaksi tänään ja päästään nauttimaan tästä. Ai että. Hyvä taistelu ja kyllä nää jaksaa vääntää ja tossa mun suosikkipeetti miltä tuli. Luonnollisesti Uvo Koukulla. Keli oli aika huono. Tuuli aika paljon, oli pilvistä, mutta yhtäkkiä aurinko tulee esiin. Ja mä tiedän, että tää on se hetki, kun voi saada se pintaperhokala. Mä poljen hiton kovaa vauhtia ja heitän ehkä alle 5 heittoa. Yhtään pintomista näkynyt, kun yhtäkkiä hirveä rums. Älytön kala mulahtaa mun perhoon. Ihan sahiras kala käy nappaamassa mun perhon. Nyt on ihan jäätymä. Elämäni kalakin. Nyt on ihan jäätävä harri. Enkä paukku yli 1,5 kiloa. Se oli elämäni paras harjusväsytys ikinä. GoPros katsoi se ajan, niin se kesti niin kuin joku 7 minuuttia plus. Siellä on. Sitten vielä kun sen pääsee mittaamaan ja katsot että jumalauta 58 senttiä. Se on siis niin kuin, se on ihan majesteetillinen määrä mittaa kalalla. Äsken yritettiin Teonkaan vielä, tuli tuohon toiselle reunaan, niin tuli semmonen pieni siikaparvi, niin koitettiin niitä jallittaa ja samaan aikaan sitten ruuat tässä porisemassa, niin nyt sit syödään. Pakko syödä välistä, jaksaa painaa. Joo, täällä on yllättävää jotenkin vilponen, että piti tulla lämpimämpi päivä ja tyynempi, mutta täällä on oikeastaan aika kylmä. Niin tekee ihan hyvää tonne lämmin safka. Nyt on ihan hyvä harri kiinni. Se on aika iso. Vittu kun mulla on GoPro, tulkaa joku... Mulla on tää GoPro että strapissa, kun mä oon just vaihdanut takin pois.
Se irtos. 2 senttinen haavi. 2 senttinen haavi irtos. Plus 5,5. Monta tuntia nyt heittoa takana ja kalan syönti hyytyi aika lailla, kun toi tuuli tuli. Tällaista tää erämaa-elämä on. Että toki me nyt saatiin kuitenkin jotain, ettei tää nyt ihan siis katastrofi ollut. Niin, meillä on pari itse asiassa pikkusta siikaakin ruoalla. Mitäköhän me niistä muuten tehtäis safkaksi? Bowli, oisko? Bowli tai ceviche. Näemme leirissä. Tässä on valmis annos. Ihan sama mikä erämaakala tähän laitat, niin saat kyllä herkullisen annoksen, mitä täällä pystyy tehdä. Erämaa-reissu on tullut tehtyä jo niin kuin 15 vuotta reilut ja niin kuin on paljon asioita, jotka pysyy samana. Tietyt rutiinit ja jutut tavallaan on ollut vuodesta toiseen meillä ihan samoin, mutta moni asia myös täällä muuttuu tässä matkan varrella ja niin kalastuksessa kuin ylipäätään siis elämässä. Ja, nyt huomasin tavallaan tälläkin vaelluksella sen, että ennen reissua oli jotenkin pieni semmoinen niin kuin stressi päällä ja jotenkin ei nauttinut siitä ajatuksesta, että kohta ollaan Lapissa. Tuntui vähän niin kuin, että ei tätä reissua oikeastaan edes odota yhtään. Että ei ole semmoinen niin kuin innostunut olo lähteä niin kuin Lappia erämaahan. Mutta mikä on se erämaan taika? Niin se on mun mielestä nimenomaan se, että siinä vaiheessa, kun kopteri laskeutui tohon, niin kaikki mun huolet, kaikki se mun stressi, kaikki se mun ajatukset siitä, että mä en ole jotenkin vielä valmis tähän reissuun ja mä en olisi jaksanut olla niinku superhypeissä ja innoissa, että tänne tullaan, että osaanko mä nauttia täällä sit tarpeeksi. Niin siinä vaiheessa, kun se laskeutuu tänne erämaahan ja sä otat sen ensimmäisen askeleen tänne, sä tajuut, että sä oot valmis. Kaikki stressi, kaikki huolet katoaa. Kyllä musta tuntuu, että ainakin itsellä on tullut vuosien mittaan semmonen, että tykkää tästä. Tää koko hengailu. Pitkä kalapäivä takan. Tuut väsyneen vähän hikisen jostain pieneltä kävelyreissulta. Käyt kylpemässä, jääkylmässä joessa, sit sä tuut tänne lämpövirtaan. Tiedät, että saa hetken istua. Minkki. Olavi, minkki, kato. Tuli hakea lisää safkaa. Sitten oli se päivä, kun me lähdettiin Olavin kanssa 2 renkaalla vähän tonne yläjuoksulle päin. Olavin kanssa lähdetään tänään katselemaan vähän, minkälaista settiä tuolla ylempänä olisi. Meillä on kelluntarenkaat mukana, niin kuin näkyy. Ja ihan täysin tutkimatonta vettä. Musta tuntuu, että voi olla aika hito hyvää kalastusta tällä hetkellä siellä. Keli todella hyvä. Todellakin. Kalastajat vielä paremmat. Ja sit kalan tulo, kun ei tule mitään, niin sit voidaan miettiä, että missä meni pieleen, mutta katsotaan sitten myöhemmin. Ei se kalastajien vika todellakaan missään vaiheessa. Mut joo, me lähdetään nyt kävelemään tässä tämmönen sanotaan tunnin kävely. Ja Ehkä vähemmän jokea, ehkä vähemmän suot, mutta voi olla enemmän kivikkoa. juuri näin. Voi olla, että jopa näette. Virta on aika huono vihollinen, mutta aika hyvä ystävä. Tosiaan tultiin tähän rantaan ja nyt voidaan hyödyntää sitten tätä virtaa, että käveltiin ylös ja virta vie meidät alas ja todennäköisesti päästään ehkä laskea koskiinkin, sanotaan näin, että en tiedä millaisia riskejä tässä nyt kannattaa ottaa, että aina se voi kantaa, mutta aika hauskaa varmasti voi olla. heitetään vielä läppää siinä rannassa tyyliin, että tää on nyt se päivä, kun kaikki menee niin kuin nappiin. Tänään tehdään ihan minttisuoritus. Siinä on yllättävän kova virta. Yllättävän kova virta siinä.
Nyt toi... Häh? Ei oo näkynyt vielä, mutta nyt on varmaan siika kiinni. Tuntuu ihan hyvältä. Ei kyllä uskalla antaa yhtään painetta, kun ei oo nähnyt vielä. Joo. Se on siis aika lähellä nyt, näetkö? Häh? Ai on. Hymy on kyllä herkäs tämmöisessä mestassa. Ihan jäätävän kokoinen, kun se on iso kala. On. Kato tota pyrstää, ihan sika. Hauki löi kiinni siihen. Mitä hemmetti? Nyt mulla on haukien harjushaave. Mitä vittua? Mennään tähän rantaan. Semmonen hauki löi tämmöiseen harjukseen kiinni. Upeita kaloja. Ja nyt ei oo muista. Aki Huhtanen antoi neuvo. Kun siika tärppää, niin pitäisi antaa hetki aikaa sen ottaa ja sit antaa siimasta ja lyödä. En tiedä pystyykö siihen. Ilmeisesti Akikaan aina pystyy, jos heittää hartiin koko ajan, mutta ite ehkä vois yrittää, mutta vähän löysemmin tärppää. Rauhallisemmin. Aikaa on. Yli kilo. Oot reippaasti. No on se hyvä kala. On muuten hyvä kala. Siis tää on ihan hullu meininki. Me ollaan tosi vähän aikaa tässä pintoa koko ajan ja kalaa tulee. Ei tää kyllä tästä paremmaksi meitä. Otetaan nopea irti ja toivotaan, että siikat tulisi ruokakalaksi, niin tää pääsee kohta vapauteen. Sinne lähtee. Kiloharrit molemmilla. Siiat kiinni molemmilla. Vittu, siellä taas pintominen. Ei jumala. Tää on ihan uskomaton. Kamera pois päältä ja aletaan kalastaa siellä. Siikkoja vielä saamatta nyt. Heitän hyvän heiton sinne. Ihan täydellinen heitto. Me ollaan Olavin kanssa tosi lähekkäin. Sitten Olavi on näin. Ui. Näit sä mikä siika pintominen? Sitten mä olisin, joo. Pääs pyörii vaan, että Aki Huhtanen joskus sanoi, että hetki pitää malttaa siian kanssa ennen kuin vetää vastari. Lasken pääs 1, 2 ja vastari. Ai! Ihan hullu todennäköisesti siika nyt. Kato menee vittu. Mikä tää on tää ala? Joo. Se oli siikossa, mä näin se On. Mä sanoin just sulle äsken sitä, kun ollaan puhuttu siitä, että täytyy hetki antaa siialle löysää tärpissä. Laskee tärpin jälkeen 2. Mä näin pintomisen. Äijä sanoi, että nyt muuten pinto. Se oli mun perho. Laskin 2. Vastari siika kiinni. Onks mitään vinkkejä? Ei kato sen virta ainakaan mennä. Ei, mutta se ite on siellä. Vaikka pitää vielä aurinkolasit päällä koko ajan. Vaikea nähdä kamerasta edes kunnolla, mutta pakko nähdä se kala, jos se tulee. Oi että, vittu se on iso. Se on iso. Käyt sä haavaa sen vai haavassa? Ei kyllä sä oot varmaan haavattu siitä. Se on muuten iso! Me tehtiin se teo. Siis toi on ihan uskomattoman iso muuten. Vittu vaan pohki. Ai jumalauta. Samaa kädestä. Aika sanattomaksi vetää. Mut kun mä sanoin Teo silloin, että
yritin sanoa äijälle, että siinä kalapintoa, että heitä sillä ja sanoi, että siinä oli ihan jäätävä iso siika, niin se on musta hauskinta, että se oli se äijän perho ja se on nyt tuo haavissa, niin me pystytään nähdä, että miten iso se oli se pintominen. Kyllä. Huhhuh. Sori, nyt mä en siis pysty sanoa hetken. Siis... No, on se iso. iso siika. Mennään rantaan. Kilo 570 grammaa, 56 senttiä. Mikä parasta? Iltaruoka. Aika helppoa hommaa kyllä. Mikähän meidän liikkumisvauhti oli parhaimmillaan, montakohan kilometriä tunnissa? Siellä kävi taas. Kala. Siikamahis. Siika. Näyttää varmaan aika saman kokoiselta. Mitä? Aika tyyliin saman kokoinen. Joo. Aika samaa luokkaa. Tuplapäivä. Vittu tää on sairasta. Tää on ihan jäätävää menoa tää. Otetaanko me tääkin ruoasta? Loppuu vaan haavista tilako. Ja joo, ihan hullua kalastusta. Kannatti todellakin tulla ja ihan sairasta. En oo koskaan aikaisemmin vetänyt koskea tommosella kellutarenkaalla. Tuo oli kyllä hauskaa. Todella kiva kokemus. Olavi oli vähän kokeneempi äijä siinä, mutta sanoi, että anna mennä vaan. Kyllä se menee siitä. Setti on saatu päätökseen. Oli kyllä ainakin omalta osalta erittäin onnistunut reissu. Oli kyllä, siis ihan se sika hauskaa oli kyllä. Joo, todellakin. Huikea laskee koskee, huikeet kalastusta, huikea sää, ihan sika hyvä seura. Huikeat maisemat. Joo, sekin vielä. Tätä varten tätä tehdään, varsinkin kun ollaan vielä uusilla paikoilla Kyllä, tavallaan. kyllä. Että se on, ei se, kyllä tässä vaan, tää oli niinku hieno päivä, sitten ei pääse mihinkään. Todellakin. Kiitos. Kiitos. Nyt me lähdetään syömään. Siika, mikä saatiin, löytyy susina täältä. Aika herkku reissu ja nyt on herkku lautanen. Ja... Kyllä. Niin kuin puhuttiin, niin päivä saa ansaitsemansa päätöksen. Tämä makupaletti on mietitty tarkkaan. Te aloitatte sieltä teistä katsottuna oikealta reunalta, eli se on blankko. Yes. Hyvä. No niin, Kippis. kippis. Kyllä. Seuraavana vuorossa limellä höystetty. Iramaa fine diningia. Hyvä edelleen. Joo, ujo lime. Joo. No sitten majolla. Sushi majolla. Sitten mennään. Tutti frutti bueno. Erittäin hyvä. On kyllä. Onneksi on kokkileiri, itse tarvii vaan toimittaa raaka-aine. Kyllä. Ja seuraava tehdään grillattuna siikana. Nyt ollaan yötaaminen menossa ja sen takia tässä Janikin katsoi, että onko siima rispaantunut sen verran
Vielä jotkut vanhat muistot kaivelee näköjään, että ei oteta samalla tavalla enää riskejä. Oletko pitää tuolla? Otti taas riskejä. Joo, se on Tää on tosi terävä. yötaimen, vaikkei välttämättä kameralle ihan yöltä näytä. Mutta uskokaa tai älkää. Se on se yöttömän yö, aika valosa. Et niin se vaan on. Yöttömän yö. Itsellä on ehkä niinku suurin rakkaus kalastuksessa on kuitenkin tää erämaakalastus. Et on tää vaan niin erityinen paikka. Et tää on varmaan niinku eniten aitoa, mitä niinku voi kalastuksessa olla. Et nää on kuitenkin lähtökohtaisesti tosi koskemattomia paikkoja. Se nautinnon määrä siitä, että on saanut kalastaa, on saanut jännittää, on saanut nauttia, niin se on ihan älytön. Kuten aikaisemmin kerroin, niin Oskarilla on jotain todella henkilökohtaista kerrottavaa. Aika paljon on tapahtunut omassa elämässä tässä erämaasettien välissä. Että yksi lapsi on tehty ja yksi kives on menetetty. Ja Alkuvuodesta WhatsApp-chattiin tippui pysäyttävä viesti. Oskari kertoo ainakin parin kalastusreissun peruuntuvan hälyttävän löydöksen vuoksi. Löydös lopulta todettiin syöväksi. Ja vaikka hengissä selviämisen todennäköisyys on todella hyvä, ei tuoreelle isälle tällainen ollut ihan kevyt uutinen. Oskari kuitenkin osasi käsitellä vakavaa aihetta, myös hieman pilkes silmäkulmassa, mutta rivien välistä oli luettavissa, miten tärkeänä hän tulevaa erämaareissua pitikään. ensimmäinen ajatus oli meillekin se, että jos tähän kuollaan, niin ei voi mitään, mutta jos henki jäädään, niin on pakko päästä erämaahan. Niin nyt kun tänne on päässyt, niin olisi varmis antaa sen toisenkin kiveksen sitä varten, että tänne pääsee jatkossakin. Niin se vaan on. Jos yksi hetki on, milloin voi kalastaa, yksi juttu, yksi reissu, niin se on aina tää. Jos sä katsot tämän videon ja sä et ole vielä ymmärtänyt, mistä tässä on kyse, niin sit sä oot menetetty tapaus. Mutta jos sä oot kattonut tämän videon ja sulla on sellainen fiilis, että sun pitäisi ehkä mennä erämaahan, niin älä jätä sitä ajatuksen tasolla, vaan tuu tänne. Jos sä et tuu tänne, niin sä missaat kaikkein parhaimman asian, mitä Suomessa on. Et tuu tänne erämaahan, heitä sun eka heitto, saa sun eka kala ja sä oot muuttunut mies. Missä haavi on? Missä haavi on? Kuka? Oskar, onko sulla haavi? Missä meidän haavi on? Onks paljon sulla haavi siellä? Surfilauta. Muista, Eka kertaa testit. sun piti lähteä nukkumaan. Oh, come on! nätti. Hiton nätti kyllä. Surfilauta. Perhotainen, vitsi sitä on kyllä kunnon niinku streamer-seteillä silleen eka kertaa heitä niinku oikeesti oikeanlaisilla kamoilla. Katsottu YouTubesta tommosia surfilautoja. Mä en tiedä ikinä niinku nähnyt niitä aikaisemmin. Noit kannattaa varmaan ottaa messiin. Ja sen kalastuksen lisäksi kuitenkin, mekin aloitellaan vähän vanhempia ja perheellisiä ja muuta, niin se määrä, mitä täällä viedetään yhteisaikaa ja tehdään yhteistä juttua, on kuitenkin todella pitkä. Niin se on aika korvaamatonta ihan pelkästään se yhteisolo. Ja totta kai välillä täällä nousee tunteet pintaan ja niitä ei näytetä videolla ja välillä kaikki vaan juhlii yhdessä. Välillä kaikki kärsii yhdessä, kun joku menettää elämänsä kala. Mutta se kuuluu tähän asiaan. Se oli silleen kyllä koomista, että 5 jätkää saapui kopterissa, mutta leirissä oli loppujen lopuksi 6 kundia. Et yksi minkki tuli lisää. Et siinä mielessä varmaan vielä söi kaiken lisäksi parhaiten, vaikka ei kertakaan kokannut. Et siinä mielessä. Joo, taisi olla minkilläkin kaikki aikojen kalareissu. Mutta itäs oli myös meille, vai mitä Pale? Ja kyllä tää mun mielestä oli kaikki aikojen paras erämaareissu. Jos mietitään sitä, että mistä ne parhaat reissut koostuu.
Ja yleensä se paras reissu on nimenomaan se, missä ei mennä suoraan sen ääripäähän. Heti ei tule niitä onnistumisia. Vähän niin kuin meilläkin nyt tällä erämaan kanssa kävi. Et heti ekan päivän kun lähdettiin sinne Harjärvelle, niin me ei saatu sieltä yhtä kalaa. Ei mitään. Eka päivä oli ihan katastrofi. Ne järvet piti olla niin kuin meidän ykköskohde täällä näin. Haluttiin saada sieltä ne huippukalat meille. Mut sitten, niin kuin parhaimpilla kalareissuilla on tapana, niin homma kääntyi. Ja me alettiin samaa kalaa. Ja jokainen meistä rikkoi tämän reissun aikana oma henkilökohtaisen harjusennätyksen. Ja vaan niin kuin villeimmissä unelmissa ja unissa voi sattua tollasia, mitä meille nyt sattuu. Nämä hetket erämaassa tuntuvat, kun ne olisi koettu useita kymmeniä kertoja. Juuri samalla tapaa. Mutta tämä hetki tuntui jo liian tutulta. Mitkä on paljon sun kalaplänit muuten? En mä kyllä oikein osaa vielä sanoa. Jani ja Teo on lähtemässä tuonne Siikaspotille, mutta me ollaan lähes Harjärville, että lähden meidän messiin. Mä voisin ehkä käydä tähän kotiaille heittää. Vaikka rutiinit ovat tärkeitä, välillä tekee hyvää poiketa niistäkin. Elämä on liian lyhyt toistaa vain samoja kaavoja, samoja suuntia. Sen erämaa opettaa. Uskalla kokea. Uskalla elää unelmiasi.